Jes, tehdään täällä lyhyt live-rundi läpi toimiston. Tässä on ihan ensimmäisenä meidän parvekkeelta näkymä täällä Ruoholahdessa. Niin kuin näkyy, niin Hietsun hautausmaa edelleen pysyy tässä taustalla. Tosin nyt meinahan se tehdä joka ikkunasta sentään. Jos ei muuta, niin pysytään silti hyvin nöyrinä niin kuin aiemminkin. Tässä näkyy vähän väylää tonne keskustaan. Mä laitoin aiemmin tänään Instagramiin videon tästä parvekkeesta, joten mä en aio tässä pysytellä nyt sen pidempään. Sitten näkyy täällä meidän analyytikko Petri Kostos, joka seuraa muun muassa Outokumpua. Hei. Sitten niin kuin näkyy, niin hyvin avara. Täällä on vielä siis pakkauslaatikot keskellä. Älkää säikähtäkö, tää ei ole ihan lopullisessa formaatissaan. Tässä on meidän uusi studio, missä mä kuvasin Aamari-liven noin puoli tuntia sitten. Todennäköisesti tähän saadaan jotain vielä lisähienoa härpäkettä, mutta mennään näillä simppeleillä vehkeillä. Täältä näkyy taas edelleen keskustaan päin. Sitten täällä on Jesse on vallattanut itselleen tämän kulmahuoneen. Hei. Vaikka äsken Mikael väitti, että se ei hänelle oikeasti ole se paikka olla. Tässä on itse pääsali lounge tuollainen. Tää pelipöytä on hyvin strategisesti tärkeä henkilökunnan viihdyttämiseksi. Ja sen lisäksi keittiö. Keittiössä on myös pari tämmöistä syvännettä. Näistä tulee varmaan ainakin digitiimille hyvinkin tämmöisiä lempipaikkoja, koska meillä ei ole omia istumapaikkoja. Sitten täällä näkyy muuttolaatikoita. Tähän on ilmeisesti tarkoitus kasata meidän kaikki analyytikoiden saamat Starmine-palkinnot semmoisen hienoon pinoon. Tässä on vielä boksei ja tosiaan niin kuin näkyy iso päälaivatila, näin voisi sanoa tälleen kirkkotermistöä lainaten. Täällä on vielä koppi ihmisille, jotka ei kestä liikaa melua tai haluaa puhua rauhassa puhelimeen. Outotekin analyytikko Erkki Vesola, jolta tuli tänä aamarin päivitys taas Outotekkiin. Ja näkymät sit etelään merelle päin ja tonne Jätkäsaareen, missä rakentuu tätä uutta betoni-ihanteista Helsinkiä. Mahtavaa. Ja näkymät vielä tosiaan länteen Espooseen, Ruoholahden yli. Tässä oli meidän toimisto. Täällä tulee kuvaa aika paljon, että tää varmaan tulee kaikille seuraajille sit tutuiksi. Ja toivottavasti vähän hienompi näköinen illalla kuin nyt, mitä on vielä näiden laatikoiden kanssa. Kiitoksia.